No niin, Anna Puu, suoraan lavalta tänne haastatteluun. Äsken kuultiin sun uusi kappale. Mitkä fiilikset jäi esityksestä? No tavallaan kun avaa koko shown ja tuolla on ihan hirveä jännitys tuolla lavan takana ja semmoinen kuhina ja no niin äkkiä nyt vaatteet päälle ja sitten oot siinä niinku odotat sitä omaa vuoroa ja pitää avata se koko ohjelma ja koko se ilta, niin se menee ohi näin nopeasti. Silleen, että mitä muistat siitä? En mitään. Lupaileeko tää uusi biisi nyt sitä, että sulta on uutta musiikkia lisää, ehkä levy tulossa lähiaikoina? No ei ainakaan ehkä vielä tämän vuoden puolella, mutta yritetään tuohon ensi vuoden alkupuoliskoon, jos jotain näin ympäripyöreitä lupailis. Selvä. Sulla on tosi upea asu itselläskin. Onko se mistä peräisin? No tää on itse asiassa Niskasen Katrin tämmönen hyvin antoisa. Tämmönen ihan sairaan mukava haalari. Ja pystyy vetäseen silleen sekunnis päälle ja pois. Jäikö sulle muuten näytöksestä päällimmäisenä jotain syystrendiä mieleen? No mua aina ilahduttaa se, että se on paljon värejä. Koska mä tykkään itse pukeutua värikkäästi, niin sit se on mukavaa, että siellä on näkyy paljon värejä ja eri kuosien ja printtien sekoittamista keskenään. Se on jotenkin aina mukavaa, että jos muutkin uskaltais vähän kaivaa muutakin kuin sitä harmaata ja mustaa päällensä. Niinpä. Hei, oikein hauskaa loppuiltaa. Mä vapautan sut juhlimaan. Kiitokset. Kiitos.